Totaalinen innovaatio. Stalin kateellinen. Mitä synti on? Kuinka muutamalla sanalla määritellä, mitä synti on? Synti on sitä, että sä määrittelet itse itsesi. Se on suurin synti. Kirkko on keisareiden kenraalien keksintö. Ja tää synnin määritelmä ja häpeän tuottamisen prosessi. Tää kuuluu siihen, kuinka meidät rakennetaan hegemonian sisälle. Me ei luoda hegemonian projektiota. Me ei valita omaa eliittiä. Vaan eliitti valitsee meidät. Hegemonia, kulttuurin hegemonia, muokkaa meidät hegemonian projektioiksi. Kouluissa meidät kasvatetaan hegemonian projektioiksi. Kuinka kelpaamme, kuinka alistumme, että mä saa keppiä. Ja että meillä on yhteinen isä presidentti, el presidentto, jota kaikki voivat projisoida niin kuin häneen toiveitaan. Suuri Sauli, ihana Kekkonen, iso Mannerheim, pelasta meidät. Suurin synti on se, että sä määrittelet itses hegemonian ulkopuolelle. Että sä oot määrittelijä. Jos olet määrittelijä, sä astut eliitin varpaille, koska eliitti, joka määrittää kulttuuria, on määrittelijä. Ne, jotka on vallassa, ne, jotka saa tehdä opinto-ohjelmat, ne, jotka saa editoida Hesaria, ne, jotka saa syyttää Putinia Suomen talouden laskusta, vaikka Stubb valitsi taloudellisen itsepurhan. Mutta hegemonia käskee, syyttäkää Putinia Stubbin valinnoista. Ehkä 40% suomalaista nielee tämän. Että voi kauheeta, mitä se Putin meille tekee. Kaikki ne konkurssit voi sitä Putinia. Miksi se semmoista tekee? Ihmisen todellisuus kaapataan. Ja ehtoollinen on tässä niin kuin aivan käsittämätön metafora. Niin kuin, siis kirjaimellisesti, kun katsotaan 10 000 vuotta vanhoja kultteja, joilta homofobiset kirkkoisät, neuroottiset sadistit ja masokistit varasti rituaalit kristinuskoksi. Ehtoollinen on verenvaihto. Että me määrittelemme sinut. Ja tässä on veri, jonka juot. Tämä on uusi veri. Ja se on rituaaleissa kirjaimellisesti on tarkoittanut verenvaihtoa ehtoollinen. Se tarkoittaa sitä, että sä antaudut ja omistaudut sille kultille, magialle, mystiikalle, tulkintahorisontille, hegemonialle, sanojen ymmärtämiselle. Ja sitten sä kelpaat.
kun sä suostut verenvaihtoon ja sä uskot, että sulle annetaan uusi elämä ja uusi veri. Ja niin kuin tää elokuva... Seconds. 62. 62 tehty elokuva kertoo loistavasti tätä, kuinka indoktrinoidaan ihminen. Kuinka ihminen, joka yrittää saada merkitystä elämälleen, mutta alistuu täydelliselle indoktrinaatiolle, mikä tässä elokuvassa kuvataan. En pilaa kenenkään juonikokemusta. Niin tää on totaalinen kuvaus. John Frankenheimer, 1966 seconds. Tällä ensimmäisen kulttuurin täydellinen kuvaus. Niin kuin Holy Mountain. Et ole sivistynyt, jos et ole näitä elokuvia nähnyt. Ja samaa sarjaa on Tarkovskin tää alue. Mikä se nimi on? Solaris. Kielisty alue. Stalker. Ja nämä kolme elokuvaa, jos haluat tietää, mitä länsimainen sivistys, eli totaalisen hegemonian fantasia, niin kuin isäjumalasta, joka näkee kaiken ja niin kuin siittää vielä niin kuin lapsiakin niin kuin ihmisille. Ja niin kuin kristinuskon on kerätty kaikki uskonnot, kaikki manipulaation keinot. Effektiivisesti ja reaalisesti. Ja kirkko on vallan kuva. Se ei ole pelkkä metafora, vaan se on valta. Sen takia eliitti ja kaikki stupid ja jopa libertaarit niin voi olla hädissään, että ei nyt perinteitä saa tuhota Suomesta, muuten meiltä menee mikä? Identiteetti. Koska se on eliitin kulttuurin hallussa, hegemonian huomassa. Ja aivan yksinkertaisin niin kuin veto, että millä niin kuin analysoidaan koulumaailman indoktrinaatiota, on se uskomaton shaisse ja niin kuin hävytön historian vääristely, mitä uskonopetuksessa niin kuin nuorille tuutetaan. Kaikki se eliitin niin kuin ahneus, mielipuolisuus ja uskonnolliset manipulaatiokeinat niin kuin leikataan pois. Ja taloudellisesti määräävät ahneuden kultit, joita niin kuin kutsutaan kristityksi Euroopaksi. Leikataan se todellinen prosessi pois ja sitten kerrotaan uskonsodista. Ja se on ihan fuulaa. Leikataan eliitin todelliset motiivit ja eliitin täydellinen epäloogisuus kunkin niin kuin strategian mukaisesti uskontoa käytettiin ihan miten sattuu. Ja sitten luodaan tämä ihmeellinen metatarina, että uskonto kantaa eurooppalaisuutta ja luo sivistyskulttuurin. Tätä uskomattomampaa niin kuin fuulaa ei ole olemassa maan päällä. Ja niin kuin yliopistossakin nyt opiskelevat nuoret, niin kuin, jotka on kiinnostuneita humanismista ja psykologiasta ja filosofiasta, mutta silti ne uskoo kaiken tämän hegemonian niin kuin fuulan ja väärentämisen. Eihän ne voi tajuta todellisuudesta mitään, eikä heille filosofiassa ole mitään totuuslauselmia tai väärennetty todellisuuden etsimistä. Kaikki on vaan opintosuorituksia, että sä kelpaat professorille, sä kelpaat papille, sä kelpaat opettajalle, sä oot tosi kiksin, ja teologisessa tiedekunnassa varsinkin hurjan älykkäitä, huippuälykkösamarilla tyyppejä, niin kun niiden polvet vapisee, kun ne saa kelvata jollekin piispalle. Totaalinen indoktrinaatio. Stalin on kateellinen siitä indoktrinaation määrästä, mikä on Suomessa. Kekkonen otti uskonnon kirkon kainaloonsa
ja sanoi, että oothan hyvä poika, niin ylennän sinut. Ja tämä niinku yhtenäiskulttuurin fantasia, joka Kekkonen niinku loi, noudattaa täydellisesti tätä aatelishegemoniaa niinku kaavaan. Ja se on hyvin vaarallista, koska meitä ajetaan taas uudestaan niinku saksalaisten aatelisten ja rahaeliitin niinku sotiin. Palaan vielä tuohon synnin käsitteeseen juuri tässä John Frankenheimerin elokuvassa Seconds. Tämä päähenkilö, jonka kasvot siis vaihdetaan, identiteetti vaihdetaan, se voi kuvata uudelleen syntymää tai psykoosista selviytymistä tai mitä tahansa tällaista katkosta tai niin kuin uuden elämän alkua tai kaksoiselämää tai hyvin paljon erilaisia mielenkiintoisia tulkintoja. Mutta se, mikä tässä on niin kuin olennaista, on se, että se valitsee tässä uudessa elämässään ammatikseen taiteilijuuden tai haluaa olla taiteilija. Mutta hän ei sorru syntiin, koska hän on operatiivi. Hänen tehtävä on näytellä taiteilijaa, mutta hän ei tietenkään ole taiteilija. Ei. Mutta sillä ei ole väliä, koska hänet on jo hyväksytty. Koska hän on astunut taiteilijan saappaisiin. Hänet on jo hyväksytty. Hänen on annettu tehtävä. Joo. Ja hänet kutsutaan sitten eliitin bileisiin. Joo. Mutta se taide ei niin ota oikein syntyäkseen, että siitä ei tule mitään, että se taiteen tekeminen on velvollisuus, koska hänelle on siirretty kasvot siis kuolleelta ruumilta, joka on ollut taiteilija. Nyt tulee juonipaljastus. Se tulee elokuva alussa, ei kerro tarkemmin. Aikaisempi henkilö on siis tehnyt taidetta ja nyt tämän tehtävä on näytellä taiteilijaa sen verran uskottavasti, tavallaan niin kuin, että siinä ei tule sellaista epäjatkuvuutta, liian suurta epäjatkuvuutta, mutta se ei oikein niin kuin suju siltä tyypiltä, niin sitten tulee velvollisuus. Mutta kun se ei ala saamaan siitä velvollisuudesta minkäänlaista nautintoa, niin silloin se ei niin kuin syyllisty syntiin, vaan se on niin kuin puhdas operatiivi, joka ikään kuin suorittaa tehtäväänsä puhtaasti ja synnittömästi, vilpittömästi. Sen sijaan Zizek puhuu monessa kohtaa sitten taas päinvastoin velvollisuudesta, johon nimenomaan ei pitäisi liittää mitään nautintoa, kuten johonkin ikävistä velvollisuuksista, jotka pitäisi vaan hoitaa velvollisuuksina. Mutta just tällaisiin ikäviin velvollisuuksiin, sadismiin, siis väkivaltaisiin, johonkin niin kuin rakenteelliseen väkivaltaan liittyviin ikäviin velvollisuuksiin ihminen helposti alkaa liittämään siis nautinto. Halveksi köyhää. Ja köyhää vaarallinen. Eliitti on vaarallinen, vaan köyhä on vaarallinen. Tämä on tehtävä, niin kuin hegemonian luoma tehtävä. Ja kirkkokin valmentaa siihen, että säälikää ja surkutelkaa köyhiä, mutta älkää tehkö mitään verotusjärjestelmälle tai yhteiskunnan valtiostruktuurille. Mä en hae ihan vaan sitä, että tällä tyypillä velvollisuus on olla taiteilija, mutta se ei saa mitään aikaa ja se juuri on hyvä asia, koska se ei yhtään innostu siitä velvollisuudestaan, niin kuin on tarkoituskin. Mutta toisessa tapauksessa, kun velvollisuus on olla vaikka murhaaja, niin ongelma on hyvin usein juuri se, että nämä operatiivit, joiden velvollisuus on olla murhaaja, innostuu liikaa siitä murhaamisesta. Eli esimerkiksi niin kuin natsi ei ole hyvä natsi, koska se innostuu liikaa sadismista, se on liian ekstaasissa siitä velvollisuudesta, jonka pitäisi olla vain fasistin velvollisuus murhata juutalaisia konemaisesti, teknisesti, ja tämä on se ihanne. Eli faktuaalisesti. Mutta fasisti ei pysty siihen, koska murhaaminen, veressä kylpeminen on liian nautinnollista ja liian sen henkilön luonteen mukaista toimintaa. Mutta sitten taas niinku taiteessa se on täydellinen tapu, että siitä saisi nauttia. Vaan mä haluan nyt tulla tähän, mennä jo seuraavaan. Nyt käy ensin natsi ilmiö. Siis eliitti rahoitti, koulutti, armeijayksiköt niin kuin koulutti ja jopa hypnotisoi niin kuin Hitlerin täydelliseksi johtajaksi, jolta puuttu pelko, joka rakasti itseään täydellisesti, teki mitä tahansa. Niin siis luotiin systeemi, joka puhdistaa Saksan ja vallottaa Neuvostoliiton, mutta tämä natsikiihko
ei sitten niin kuin pysähdykään. Se, joka ei enää elitin käsissä, se luota Frankensteinin, jota Golemin, kirjoitetaan Jumalan nimi otsaan. Golem nostetaan niin kuin haudasta. Golem ei pysähdykään. Sitten pitää nimi pyyhkiä pois otsasta. Yhteiskunta romahtaa. Jos palataan tähän niin kuin operatiiviseen, näyttelevään eliitin papukaijaan, joka nyt on natsi tai taiteilija. Okei, no se onnistui hyvin silloin, kun se on natsi, koska sen tehtävä on murhata ja sen luonne on murhaaja. Se rakastaa sitä työtä ja se innostuu siitä liikaa ja sen takia se homma menee vähän pieleen, koska se ei pysy. Suutari ei pysy lestissään, suutari saa tiksejä, erotisia tiksejä murhaamisesta, lasten murhaamisesta. Mutta sitten kun tämä sama henkilö pistetään taiteilijaksi niin kuin tässä Seconds-elokuvassa, niin se taas... Se ongelma tulee siinä, että kun se ei yhtään saa nautintoa siitä tekemisestä, niin se alkoholisoituu, koska et se pysyisi vaan asiassa ja hoitaisi vaan velvollisuutta. Se tarkoittaa sitä, että se viettäisi suhteellisen tervettä elämää, lenkkeilisi ja sitten tekisi ne määrät tunnit sitä taidetta ilottomasti, täysin vailla inspiraatiota, täysin vailla mitään inhimillistä merkitystä, mutta niin kuin näytelmä vaatii, tekisi tehtävänsä, niin kuin natsin täytyy tehtävänsä tehdä. Mutta se ei pysty tähän, vaan siinä on se, koska se ei saa yhtään pisaraakaan nautintoa siitä, niin se alkaa alkoholisoitumaan ja niin kuin pakoilee oikeastaan sitä, haluaa pakoon siitä ihanne elämästään, taiteilijan elämästä. Ja pakenee itse tuhoon ja takaisin siihen entiseen elämäänsä. Ja nyt tullaan tähän niin kuin ydinmuunnokseen, että nyt on kuvattu hegemonia. Hegemonia on tämä. Miksei tämä ole hyvä? No esimerkiksi sen takia, että se ei synnytä mitään hyvää. Sen takia se ei ole hyvä. Ja silloin kun me puhutaan taiteesta, niin romantiikkahan on tämän täydennän vastakohta. Koska romantiikka määrittelee itse itsensä ja romantiikka on, siinä on kontrolloimaton ulottuvuus. Ja tämä kontrolloimaton ulottuvuus on se vaarallinen, mitä hegemonia ei missään nimessä, missään tapauksessa, mikä loukkaa sitä äärimmäisellä tavalla. Siis tällainen taiteilijan ajatus jostakin niin kontrolloimattomasta luomistyöstä. Mutta tässä tullaan tähän Dionysos-myyttiin, mikä on tässä elokuvassa tosi hienosti, jossa ne siis on näistä bakkanaalijuhlissa, joka on se todellisesti bakkanaalijuhlissa, jossa heittäydytään alasti, viinisammi on tallomaan niin viinijuhlaan, ja joka on niin kuin huumeaineinen niin kuin höystämä ja täysin niin kuin transcendenttitila joukossa. Kaikki on osallistunut. Kaikki heittäytyy ja sitä ei määritellä, ketä siellä on. Tai että siellä on tuntemattomia, niin kuin tämä päähenkilö on tuntematon siellä. Ja silti heittäydytään. Siellä olisi pysty heittäytymään, mutta sitten kun se pystyy heittäytymään, niin ollaan tässä niin kuin kollektiivisen ohjauksen tilassa. Ja kun se heittäytyy, niin se osaakin toimia ja osaa käyttäytyä siinä. Ja sitten on täysin harmoninen niin kuin ekstaasi. Ja se, mistä se sen saa, ei ollenkaan kontrollista, ei ollenkaan eliitiltä, vaan se saa sen nimenomaan kollektiivisesta energiasta ja siitä vapautuvasta energiasta. Ja se on se ohjaava, se kaoottinen, se hallitsematon, se kaikkein pelottavin on se ohjaava, joka ohjaa siihen hyvin fokusoituneeseen niin kuin huipentumaan siinä. Ja juuri tämä on romanttisen taiteen idea. Eli heittäydytään siihen hallitsemattomaan, mikä on kollektiivinen hallitsematon. Se ei ole suinkaan joku tällainen suljettu, koteloitunut, hulluuden, psykoosin hallitsematon, vaan se on kollektiivinen hallitsematon, joka kantaa. Ja siihen heittäytymisessä syntyy siis tämä niin kuin taiteellinen prosessi, joka on avoin ja vapaa ja ääretön. Ja romantiikan äärettömyys. Ja tällainen niin kuin varhaisromantikkojen tällainen niin kuin äärettömyyskäsite syntyy siinä pisteessä. Ja siinä on suuri osa siitä prosessista on hyvin hallitsematonta ja kaoottista. Mutta siinä on niin kuin tämä sodankäynnin taiteen siis ajatus, että nyt hetkessä olemalla intensiivisesti kollektiivisella energialla, nyt hetkessä olemalla kaikki aistit täysin ekstaattisesti sidottuna nyt hetkeen, niin sillä tavalla... Ennen kaikkea se ei ole niin kuin ohjattua, ei ole erillistä eliittiä. Siinä on niin kuin... Se kontrollin käsite on aivan toinen. Atenan kaupunkivaltio pelkäsi ihan hirveästi tätä Dionysista kulttia. Ne ihan lahjoneet
rahalla ja viinillä, että ne tulee kaupunkiin sisälle. Jos me luetaan kiinalaista siis sodankäynnin, siis vanhoja kiinalaisia sodankäynnin oppaita, niin niissä korostetaan valtavasti sodankäynnin taidossa tätä kaauksen hallintaa tällä kollektiivisella niin kuin tietoisuudella. Eli kiinalaisille on ollut selvää jo niin kuin muinaisuudesta asti, että sotatilanteessa, kun miljoonapäiset miesjoukot kaoottisessa tilanteessa kohtaa toisensa, niin siellä ei tällaisen niin kuin eliitin tyylisellä niin kuin pikkusievällä kontrolli tee mitään, vaan siellä on oltava tähän yhteisön energiaan liittyvä kontrolli, joka ohjaa aivan toisella tasolla jokaista kaoottista yksikköä siellä ja kaoottista tekijää. Toki se on niin kuin johdettu ja toki siinä on niin kuin sodan johto, mutta siinä on kysymys energioista, jotka ohjautuu toista kautta. Jos niitä toista kautta ohjautuvia energioita ei ota huomioon, ne tulee tappio. Ja tätähän on kiinalainen sotataito. Se korostaa nimenomaan tätä dionyysistä puolta niin kuin sotataidossa. Ja siis sotataito ei ole koskaan tällaista niin kuin selvän matematiikan ja selvän järjen ja selkeiden laskutoimitusten taidetta pelkästään. Vaan siinä on erittäin, siinä on erittäin suuri se alue, missä se nykyhetken aisti tai vaisto on ratkaiseva. Ja tätä on myös romanttinen taide. Siis romanttinen taide on eräänlailla jollain tavalla niin kuin sodankäynnin taitoa. Ja tämä on täysin absoluuttisen vastakkainen tälle näin illusoriselle eliitin, illusoriselle, ikään kuin mimeettisesti jäljitellylle Dionysokselle. Että eliitin golem on mimeettinen Dionysos, se on jäljitelmä Dionysos, mekaanisesti, se on mekaaninen Dionysos, se on kone, marionetti Dionysos. Ja sen nostetaan ylös, mutta kun sen ongelma on se, että kun se ei ota askeltakaan, niin on vaan sen eliitin rationaalista tahtoa. Eikä siinä ole mitään tällaista orfissa tai mitään tällaista niin kuin transcendenttiulottuvuutta. Se on tämä vaaleantukkainen Jeesus, joka nostetaan silkkilakanassa ristille. Sitten eliitti kiittää. Kiitos Jeesus. Minä kaikkien puolesta. Me nostimme sinut. Voisit olla kiitollinen meille Jeesus. Stalin, kateellinen.